Oh, Stan. What's up? Fight! Varmaan spämmää tuohon ihan vitusti. Onko siellä joku? Se saa tai 13. Mä en mukaan osunut siihen. Apua. Ah, se on sun vika, sotil pää. Onks jollain vittu vielä sinkoo? Näköjään. Yksi minä en saa. Ei saatana. Aseen! Kilti on vittu vieläkin sinkoa, ei oo enää. Ei vittu. Phoenix tulee sieltä jostain. Voi vittu, se vaan tuli heti mua pää. Oh. Tää bulldog ei oo vittu mua se. Mä vaan häviin tän. Kuka mut tappaa? Mitä? Kakka on se, että oli niinku Stinger. No,
Me ollaan vittu vielä oppii. Oho. Se pääs videokin sit opist eroon. Ai vittu 120. Match point. Tarvitaan vielä yksi tappa vittu. Ai vittu. Ai perkele. Oi vittu. Kaikki vaan hävii kaikille. No me hävittiin. Hait me tokaan. Sekski. Adam pillow. Varmaan oli kaksi Adam pillow. Adam pillow. Kyllä. Oikea. Ei, vaan tähti puuttuu tota vituon minusta. Mä sain vaan tosta. Uskasta. Strawberry-kielystä. Okei. Kiltoi tappoi mut kerran.